Täytyy vielä sanoa, että tämä oli hirveän mielenkiintoista. Oli vähän niin kuin olisi ollut jossain matkalla mukana, kun kuuntelin näitä edellisiä. Mulla on tässä pari välähdystä suhteesta kuratointiin ja kuraattoreihin. Ja mun pitää mennä niinkin kauaksi kuin vuoteen 1991, kun sain ensimmäisen Ars Fennica-palkinnon. Ja siihen liittyi näyttelysarja neljässä museossa. Oletuksena, että taiteilijalla on valmiit teokset, jotka siirtyvät näyttelystä toiseen. Ja minun kohdallahan niin ei voinut olla, koska tekemiseni oli hetkessä ja ulkopuolisuudessa. Ja noihin sanoihin liittyi myös mun koko suhde taidekenttään. Tehdä työ taidemuseoon oli mulle erityistilanne, aivan poikkeava. Koska mun tekemisen tapa on katsoa tilanne ja tehdä siitä. Päätin tehdä niin tällä näyttelykierroksellakin. En täyttäisi museota omilla töilläni, vaan antaisi museoiden puhua, synnyttää ne itse minun myötävaikutuksellani. Tuli hetkien arkisto, sarja näyttelyitä, ensimmäinen Turussa. Toimisin siis yhtä aikaa sekä taiteilijana että kuraattorina. Museo on muistin paikka, paikalla on muisti. Ensimmäisenä oli vuorossa siis Taidemuseo Turussa. Ihminen tulee taidemuseoon etsiäkseen taidetta. Niin päätin tehdä minäkin. Tutkin koko Turun taidemuseon kellarista ullakolle, avasin komerot ja vuosiksi lukitut laatikostot. Dramaturgian tälle näyttelylle teki rakennuksessa aiemmin toiminut Turun piirustuskoulu, jonka pohjapiirustukseen sijoitin kaikki teokset elävän mallin luokkaan ja kaikkiin muihin luokkiin. Lähtökohta oli, että näytän, että konservatiivisena pidetty ja historiallinen taidemuseo on tietämättään kerännyt nykytaiteen kokoelmaa. Hetkien arkisto toi esille sen, että museolla itsellään on muisti. Seuraava oli Kouvolassa aivan uusi museo, jolla ei ollut perinteitä. Lähtökohtani, miten määritellään taiteen paikka? Näytin vain museosta löytämääni materiaalia, joka rajoittaa, rajaa, sulkee sisäänsä, kohottaa taideteoksen. Vitrineistä muodostui valoilla isoja akvaarioita ja jalustoista veistoksia. Kolmas näyttely Torniossa, siihen vaikutti museon sijainti. Aineen taidemuseo oli vastapäätä Tornion maakuntamuseota. Mitä esineelle tapahtuu, kun se kuljetetaan taidemuseon kynnyksen yli? Käytin vain sitä, millä siirretään, mihin liittyy, ankkuroituu aika, kulkeminen, matka. Tein siis kolme täysin erilaista museonäyttelyä hyvin lyhyessä ajassa, jotka otti haltuun koko museon. Ja neljännen näyttelyn käsikirjoitus oli valmis ja kutsukortti meloissa painoon, mutta joudun peruuttamaan sen parhaasta mahdollisesta syystä. Eli meille syntyi aivan mahdottoman pieni tyttö. Neljäs näyttely Amos Anderssonin taidemuseossa. Minun piti kertoa ennen näkemättömästä tuntemattoman suomalaisen taidekeräilijän tarkoin salassa pidetystä kokoelmasta. Kehittää fiktiivisen henkilön kokoelma yhdistäen taideaarteita varhaisrenessanssista nykytaiteeseen. Sekoittaa todellinen ja fiktiivinen, hämmentää ne keskenään. Luulin, että olin omalta osaltani käsitellyt museoteeman, mutta joudun pohtimaan sitä 18 vuotta myöhemmin, kun Ilkka Kuuhanen Lahden historiallisesta museosta
pyysi minut tekemään kuolemaa käsittelevän näyttelyn. Jokaisella on oma aikansa. Museokäytäntöön ei kuulu, että saisi pyöritellä esineitä mielinmäärin kädessä tai kurkotella ylähyllyltä haluamaansa. Mun eteeni tuli luetteloita, koodeja, numeroita, muutama sana. Ja käsikirjoitin näyttelyn kahden sanan ympärille. Hautajaiskaramelli ja ruumisvaunut. Rakensin siitä, mitä sain käsiini, ja ohjasin muuten katseen suuntaa, sanoakseni sen, mitä halusin. Vaikka aluksi sanoin, että olen ollut lähinnä itse oma kuraattorini, niin olen saanut työskennellä hyvin harvinaislaatuisten kuraattoreiden kanssa, joiden nimet mun on sanottava, koska ne ovat merkinneet mulle hirveän paljon. René Bloch, Harald Zeeman, Rosa Martinez, Anna Kafetsi, Johannes Rauhenberger, Fram Kitagawa ja Axel Verwood. Heillä jokaisella on oma erityinen taidekäsityksensä. Ja jokainen on opettanut minulle jotain läsnäolollaan. Esimerkkinä kaksi hyvin erilaista lähestymistapaa. Ja yhdistävänä tekijänä näissä on se, että taiteilija on osa jostakin. Pitkäaikaisin ja ehkä merkittävin taideprojekti minulle on ollut osallistuminen Fram Kitagawan johtamaan Echiko Tsumarin triennaaleen neljästi vuodesta 2003 lähtien. Echiko Tsumarin triennaali on kaikista muista tuntemistani kansainvälisestä suurnäyttelystä poikkeava kokonaisuus. Ja erikoiseksi sen tekee sen sosiaalinen aspekti. Samaan aikaan, kun kyseessä on taiteellisesti korkeatasoinen näyttely, autioituva seutu saa tapahtuman avulla uudenlaista houkuttelevuutta. Taiteilijat tekevät teokset valittuihin paikkoihin yhteistyössä alueen asukkaiden kanssa. Ja näin myös rakennuskanta tulee korjattua. Siellä on James Tarellin talo, Marina Abramovicin, Boltanskin muun muassa. Kuraattorit Echiko Tsumarin triennaalissa eivät vain valvo teosten toteuttamista, vaan menevät Tokiosta auttamaan asukkaita, kun on satanut 4 metriä lunta tai kun on ollut maanjäristys. Triennaalin aikana he kulkevat vuoristokilien välillä eri taideprojekteissa yli 40 asteen kosteassa kuumuudessa vastaten sähköposteihin ja puheluihin joskus kello 3 aamuyöstä. Ja minusta tuntuu, että he eivät koskaan nuku. Osallistuin ensimmäisen kerran tekemällä Jomogihran koko kylän käsittelevän projektin. Every place is the heart of the world. Halusin löytää elementin, joka olisi globaali ja hyvin lokaali. Tajusin, että kyläläisten riisiholkihattu on muodoltaan ja kooltaan Sonin pienen lautasantennin kokoinen ja muotoinen. Ja niinpä rakensin näistä antennit kaikille kyläläisille. Jokaisella talolla on oma kultainen antenni, johon illan hämärtyessä syttyy valo.
pitkä taloprojektini on vanha japanilainen talo, siis Kirjaaman kylässä. Ja tämä talo on ollut työskentelymateriaali teokselleni. Aluksi reagoin maanjäristysten aiheuttamiin vaurioihin. Myöhemmin tästä on rakentunut House of Swings, joka koostuu muun muassa 400 pohjasta kultaamiani paikallisia niinisandaaleja, jotka muodostavat korkean huoneeseen eräänlaisen terassikatsomon. Ullakolla savustuneissa olkisaviseinissä länsimainen taide kohtaa Japanin taidearteet. Talossa ennen asuneen köydenpunojan kutoessa riisimattokoneella yksikseen ja kolmen sisaren ompelukoneen saumatessa isoäidin silkkejä. Melkeinpä vastakohta edelliselle on belgialaisen Axel Verwoerdin konsepti. Hän on rakentanut Venetsian Biennaalen aikaan taidemaailmaa hämmentäneet näyttelyt Infinitum, Art Tempo ja Tra. Ja nyt tulevana keväänä Proportio. Hänen konseptissaan taiteilija ja hänen uransa eivät ole itsessään tärkeitä, vaan se, miten kukin teos kytkeytyy hänen konseptiinsa ja taidehistoriaan, ja minkälaisen kaiun se synnyttää vuorovaikutuksissa toisiin teoksiin. Persoonat ja egot katoavat ja jää vain teosten vuoropuhelu. Tämä kokemus voi olla taiteilijalle joko ahdistava tai puhdistava.